Kauden 10. Formula 1 MM-osakilpailu ja näin valot syttyvät perinteiseen tyyliin. 4. valo sieltä ja sitten 5. valo ja jälleen kaikki kehiin. Kuusat lähtee kuin varkain, mutta Mikakin saa hyvän lähdön. Miten mennään ensimmäiseen mutkaan? Aivan rintarinnan tullaan, mutta Mika puristaa. Pystyykö pitämään oman paikkansa? Pystyy! Hyvä, mutta Ferrareista Kuusat pyörähtää ja sitten tulee romua. Tuleeko punainen lippu? Siellä on ainakin Schumacher on tuossa, Ralf on siellä. Ja niin ikään siellä on sitten monta muuta autoa, ainakin vihreät liput liehuvat vielä toistaiseksi. Pace Car tulee, siihen kariutuu Schumacherin suuri unelma. Salo pääsi hienosti jatkamaan matkaansa. Olihan dramaattinen startti, Salo on kolmantena, mieletön startti Mika Salolta, hän sai aivan unelmallisen räjähtävän lähdön ja Schumacherin peli on pelattu. Ovatko mustat pilvet kääntyneet saksalaistähden ylle? Keltaiset liput liehuvat ja tämä on merkki siitä, että nyt tulee ainakin Pace Car, mutta punaista lippua ei ainakaan vielä ole nostettu, että kilpailun lähtö uusittaisiin. Turva-auto tulee radalle. Ainakaan vielä lähtöä ei ole ilmoitettu uusittavaksi, mutta sen sijaan tuolla ilmoitetaan, että turva-auto on jo mennyt radalle. Kuva näytti kuinka turva-auto tuli jo radalle. Mika Häkkinen johtaa kilpailua. David Coulthard toisena, Mika Salo on kolmantena. Muutama mies muun muassa fysikalla tuolla kipittää takaisin varikolle. Schumacher sen sijaan ottaa iisisti ja irrottaa kypärää päästään. Eli kaikki viittaa siihen, että lähtö ei tulla uusimaan ja vain ne miehet, jotka nyt kiertävät rataa, saavat ajaa kilpailun loppuun. Ricardo Zonta ajaa ainakin toisen Ferrarin päälle, ajaa Schumacherin päälle siinä. Ja Schumacher pyörähtää 4,3 kilometriä pitkällä radalla, siis pahdetaan tänään 71 kierrosta, eli 306 kilometriä kaiken kaikkiaan. Ja luvassa on edelleenkin äärimmäisen rankka työrupeama. 1,5-tuntinen urakka sarjan kilpailijoille, ne jotka ovat mukana. Viime vuonna selviytyi maaliin 15, nyt ollaan melkein jo sillä tasolla. 17 on mukana. No edelleen tulosmonitorimme kertoo niin, että Verstappen olisi edelleen radalla. Ehkä Erkki Mustakari sieltä. Hän on noussut autosta pois jo. Ja nyt ohitetaan jo kierroksella kilpailussa 4. oleva ja 5. oleva kuljettaja. Mika Salo ja Johnny Herbert kierroksella. On se hurjaa menoa. Todella hurjaa menoa. Minkälaisia vimputuksia Norbert Haug ja Adrian Newey ja Ron Dennis, koko kilpailuorganisaation johtotroikka on oikein tuohon autoon löytänyt. Jotain oli pakko löytää, Ferrarit olivat menossa liian kovaa. Nyt tahti on muuttunut, Ferrareiden etumatka on pystytty kaventamaan. Ennusmerkit olivat jo Ranskan kilpailussa erinomaisen hyvät. Mutta että täällä mennään sitten vielä kovempaa. Nyt voidaan sanoa, että McLaren on saavuttanut Ferrarin etumatkan, mutta Ferrari ei missään tapauksessa ole lyöty. Ferrari-talli johti 6 pisteellä ennen tätä kilpailua merkkimestaruudessa, mutta nyt jos tällä tavalla mennään maaliin, asetelmat merkkimestaruuspuolella muuttuvat. Siinä menevät suomalaiskuljettajat nyt sitten peräkkäin ja Mika Salo seuraa aivan varmasti, niin kuin hän on aina tehnyt, tarkkaavaista hyvää työtä, katsoo peileistä, tietää minkälaisessa tilanteessa mennään. Ja Mika Salo antaa tietä Martin Laakson toiselle suurelle miehelle, ei tule kuitenkaan itse vielä varikolle ja nyt sitten lähtö suoralla. Mika Häkkinen ohittaa kierroksella Mika Salon. Ei muuta kuin hanaa ja näin kohteliaasti tietä annetaan ja Mika Salo liimautuu imuun ja yrittää saada paljon etua tuosta Mika Häkkisen imusta, mutta liian lähelle ei passaa mennä. Tuon lähtölinja. Nyt siellä on pari autoa ajaneet. Molemmat. Toivottavasti ei ole suomalaisia. Ei siellä ole, toinen Prost-auto ja toinen. Molemmat Prostin autot. Siellä joudutaan pikkusen pöllyttämään, että kyllä nyt tallien jäsenten välinen pitäisi selvittää muutoin. Siinä se tulee tuo tilanne ja Heidfeld käsittääkseni leikkaa tuossa kellertävässä kypärässään suoraan, vai onko Alesi? Tulee sisäkautta Alesi ja tässä tulee Heidfeld ja ajaa päälle. Kyllä käsittääkseni näköyhteys piti olla, mutta tuossa kohdassa on myöskin nopeutta aika paljon. Vielä kertaalleen ja vähän lähempää. Nick Heidfeld ajaa suoraan tallitoverinsa Jean Alesin päälle. Ja kun renkaat osuvat tällä tavalla toisiinsa, niin se on aika surullista katsottavaa. Pleksinpalat lentävät ja onneksi tuo rengas pysyy kuitenkin paikallaan.
Ja vauhti sen kun kiihtyy. Lähestytään kilpailun viimeistä kolmannesta. 50 kierrosta tulee aivan kohta täyteen. Sitten 21 kierrosta ja Mika muista loppu on rankkaa. Kaiken pitää onnistua. Kaiken pitää onnistua hyvin. 49 kierrosta on tullut täyteen. 50 on menossa. Häkkinen edelleen loistavasti pystyy pitämään omat ajolinjansa kurissa. 13,4 on hänen edellinen kierrosaikansa. Coulthard 13,2, mutta minkäänlaista todellista taistelua taka-ajosta ei synny. Kolmantena Barrichello 13 tasaan. Villeneuve neljäntenä 14,1. Matton viidentenä 13,9. Aika hyviä kierrosaikoja siinä kolmen ryppäässä ajetaan, kun on pakko ajaa. Salo on sitten kuudentena, hänen kierrosaikansa 14 tasaan ja Niino Räystäs-Pääskysetkin komeasti omissa koloissaan joutuvat vähän ehkä ihmettelemään, että missä mennään, mikä maa, kun on näin hirvittävä meteli yhtäkkiä tullut pesäkolon ympärille. Herbert edelleenkin Salon imussa kiinni ja toivomuksena päästä Sauber-kuljettajasta eroon. Eikä millään tavalla haluta taikauskoisesti ajatella mitään pistejakoa, mutta alustava asetelma tulee olemaan, tai tulisi olemaan, jos tällä tavalla tullaan maaliin. Schumacher säilyttäisi M-pistejohtonsa 6 pisteen erolla David Coulthardiin. Schumacherin pisteet 56. David Coulthard kakkostilallaan ottaisi 6 pistettä ja nousisi näin 50 pisteeseen. Jos Mika voittaa, hänen pistesaldonsa nousee 48 ja näin ollen tahti kiristyy äärimmäisen jännittäväksi, kun lähdetään tästä eteenpäin. Hockenheim ja sitten mennään sieltä eteenpäin tulevat Belgian Spaat, tulee siellä Unkarin väliin, sitten Spaat, Monzat ja lähdetään kaukomailla. Ai tästä kaudesta, tästä tulee aivan samanlainen huippujännittävä kuin olivat edelliset 2 kautta. Jälleen kierroksella ohitetaan, nyt taitaa olla niin, että Gaston Mazzacane jää siinä myöskin Rubens Barricellon jalkoihin 3. kerran. 70 kierrosta on täynnä ja nyt lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kuva näyttää David Coulthardia. Coulthard on toisena, 12,6 sekuntia. Barrichello 3, Villeneuve 4, Jenson Button 5, Salo 6, Johnny Herbert 7 ja nyt sitten tuolla 5., 6., 7. tasolla saattaa tapahtua viimeisen kierroksen aikana hurjia repeämiä. Toivottavasti Mika Salo kestää loppuun asti ja pystyy taistelemaan tämän kilpailun pistepaikasta. Eria on päässyt myöskin sinne pitwallille, tuolle alueelle, johon vain harvoilla on oikeus. Mika Häkkinen tulee sieltä loistavan ajo tehneenä, aivan hurjassa hurmiossa aikaa jo ensin eilen. Ja nyt sitten kilpailu aivan startista alkaen puhtaasti ja tyylikkäästi. 31-vuotias suomalainen ajaa niin paljon kuin sielu sietää hurjassa hurmiossa. Tämä on hänelle kaiken kaikkiaan 138. kilpailu. Ja joka Mika taittaa lähteä suoralle. Sieltähän tulee. Ja näin tulee 16 voitto Mika Häkkiselle. Noin! Loistavan työn tehneenä jälleen Mika on herännyt todellisuuteen taistelemaan Formula 1 mestaruudesta ja tekee sen miehen mallin mukaan. Loistava aikaero ensinnäkin eilen aika-ajossa. Se oli peräti lähes 0,4 sekuntia. David Coulthard rientää onnittelemaan sinne hallitsevaa maailmanmestaria. Miestä, joka ajaa autolla numero 1, Mika Häkkinen, ja näin hän nousee siihen ilmaponttonin päälle, sivusiivekkeen päälle ja tuulettaa niin kuin suomalainen tuulettaa. Hyvä Mika!